jotain yllätyksiä? Se ensimmäinen, eli se on antanut leikkiä silleen, että se oli se isoin. Mä ajattelin, että sen terävä. Siitä se huomasi. Mä ajattelin, että se jäisi asioihin. Mutta se oli itse asiassa iloiselta. Tosin se on aika iloinen ja leikkisä. Taistelupalloissa löytyy ihan kivasti. Noin kaikki. Sitten puskee eteenpäin vähän uimaan. Vaikka teille sähköpostilla. Sosiaalisuus, toi alussa kun te tulitte tervehtii testinohjaajaa vastaan iloisesti. Lähtee sen mukaan hienosti. Antaa siinä kontaktia testinohjaajaa. Käsittelee kerran sinne istahtaa, mutta ei sitä se tähän leikesti ylös. Ei ne ole just semmosia Semmoisia sitä väistä kauheasti noin. Täytyy sitten tietenkin satikseen kuullaan kotona. Ihan eri. Muutenkin tuossa on kaaveasti kohdalla ja taas niin hyvin, mikä näkee nämä ominaisuudet. Ja sitten keitsit lippua niitä enemmän. Leikkiä on ei sitä osaa siitä kauempaa enemmän. Se uskaltaa mennä. Vähän pitkälle matkalle. Sitten kun se paikalle pysähtyi, niin se oli semmoista kummallista. Miksi kuinka paikalle? No, leikkihaluassa se tosiaan löytyy. Se lähtee hienosti mukaan, on aktiivisesti. Siinä yrittää tavoitella sitä lelua. Ja ottaa, kun se otettu, se heitetään se lelu pois, niin se menee sinne, että se pysähtyy ja ei tuhan kun Sari ottaa ne niin kuin itselleen ne. ja sitten toi etäleikkiä yrittää tai leikittää sitä siinä. Se on myös vähän semmoinen jännä paikka, että siinä niin pikkasen ihmettelee, että tälleen me ei yleensä leikitä. Vähän yrittää niin kuin hakea hampailla siitä kiinni, mutta ei tule silleen kunnon otetta, että lähtee vastaan. Yrittää tavoittaa sitä kuitenkin sitä löysyä. Taksaa jo ensimmäisellä kerralla se lähtee liikkeelle, sitten tulee pieni hetken hämäännys siinä, että mikä juttu tämä nyt oli. Jatkaa vielä matkaa, mutta ei ihan sit sinne vieheelle asti mene. Siihen tulee aloittaa, mutta keskeyttää ja toisella kertaa se on sitä mieltä, että no, ei mitään ihmeellistä. Ei kiinnosta enää lähteä. Aktiviteetti tässä on 3 minuuttia paikallanne, niin siinä tulee pientä levottomuutta. Se on vähän vaihteleva silleen, että osaltaan se vaikuttaa, että se tutkii sitä aluetta ja kaikki on ihan tälleen näin, mutta sitten käy maahan ja no ei ole hyvä ja nouset ylös ja tulee piipaamista ja kaikkea muuta, niin se menee tuonne 4, että kyllä siinä sen verran sitä rauhattomuutta on. Kun ei mitään tapahdu, että jotain täytyisi keksiä tai tehdä tai saada jotain toimintaohjeita. Sitä ei ole sinun kotona. No se on hyvä. Etäleikki, tosiaan siinä se on kiinnostunut sitä etäleikkiästä. Seuraa sitä ilman taukoja koko ajan, kun se kulkee tuolla linjalla. Ei osoita siinä mitään uskoelkeitä, se on sen verran kaukana, että siinä ei tarvitse hirveästi uhkaa esittää sille. Menee sitten, kun se etäleikki on aktiivinen tuossa linjalla, niin sitten se on niin paljon lähellä, että se katsotaan kontaktiksi. Se ensimmäinen, kun se menee tonne ja se haukkuu tonne piilolle, niin se on niin paljon kaukana, että sitä ei vielä hyväksytä siihen, että se olisi kontaktissa siihen etäleikkiä. Se osoittaa kiinnostusta, se ei lähde leikkiin, se menee siihen kohtuun lähelle sitä etäleikkiä ja se on kiinnostunut siitä leikistä, mutta siinäkään se ei ota siinä ottaa vielä kiinni. Ja yhteistyössä sitten, kun se muuttuu passiiviseksi, tulee pois, mutta kun se lähtee uudestaan leikkiin, niin sitten se palaa taas takaisin. On niin kuin kiinnostunut myös siitä myöhemmin sitten vielä sen jälkeenkin siitä. Onko siellä saksia? Sitten on pelkoreaktiot täällä yllätyksellä ja ääniherkkyydellä. Molemmissa tulee se kestää kääntämättä katsettaa. Eli selkeästi niin kuin voimakas väistö, mutta se pitää kuitenkin silmällä koko ajan sitä, mikä sen säikäytti. Ei tule suoranaista pelkoreaktiota, vaan se on väistö alta pois. Haalareilla silloin jonkun verran tulee aggressioa sinne mukaan. Sitä jännittää, sitä pelottaa, siinä tulee se väistö ja se on tuolla takana. Se on siellä niin kuin ihan tosissaan, vaikka se on matalana valmiina säntään karkuun, niin silloin karvat pystyssä ja siinä on äänensävy semmoinen, että se on aika tosissaan siinä ja jalat elällään ja sieltä vähän niin kuin yrittää häätää sitä, tekee semmoisia pieniä pyrähyksiä eteenpäin puskee. Siinä se niin on aika tosissaan, se oli uskottava tuolle koiralle toi haalari. Uteliaisuus, haalari oli sen verran voimakkaampi, sinne se tarvii sulta vähän enemmän apuja kuin tuossa ääniherkkyydellä.
sun täytyy mennä vähän pykälää pidemmälle siinä omassa tutustumisessa, mutta sitten se usko muutkin ja ei siinä mitään. Haalarilla ei näy jäljelle jäävää pelkoa, kiinnostusta kylläkin. Tutkii ja haistelee ja katsoo sitä haalaria, niillä on otuskia haalaria ja pientä. Naapurit on kyllä vähän sitä saallista. Joo, ei, se oli sen verran paikallaan ja se oli kerran tutkittu. Niin. Ääniherkkyydellä näkyy pikkasen sitten taas kuitenkin vähän semmoista epävarmuutta. Sen tekisi mieli mennä tutkimaan sitä raminalaitetta, mutta siihen tulee semmoisen väistöpyöritys kuitenkin mieleen. Pikkasen siinä on pelkoa, mutta kun te uhitatte uudestaan, niin sitten kiinnostus, pelko väistyy ja se kiinnostus pääsee sieltä esiin. Siinäkin on kiinnostusta mielessä. Aalella vähän on puolustusagressio, mutta sitten se ei ole niin voimakas mitä on aalarilla. Sillä karvat nousee vähän pystyyn ja se haukkuu, mutta sen ei tarvitse olla niin tosissaan siinä, että sitten se menee vähän ilmaisun puolelle enemmän. Jotain outoa täällä tapahtuu, että ei ole huomannut. Seuraa niitä koko ajan. Pikkasen se on aika pitkälle ja hyvin siinä eessä, että sitten loppua kohti, kun ne haalarit tulee lähelle, niin sitten rupeaa tulemaan niistä taka-askeleista, että se vähän tulee siihen suuntaan lähemmäksi sua. Pikkuisen rupeaa epävarmuutta siinä kohtaa olemukseen. Mutta sitten kun se päästät irti, niin uteliaisuus voittaa, sen täytyy käydä tutkiin. Että menet siihen puoleen väliin, niin sitten se uskaltautuu sieltä. Menee matalana ja jännittää ja vähän valmiita taas säntään pois, mutta menee haistaa ja selvittää. Se on aina kiva. Ja kun huomaa, että ihmisiä niin nopeasti nollaan. Loppuleikki on päässä aktiivinen siinä mielessä, niin koiralle toi taisteluhalu tai leikkihalu ei ole mitenkään niin näissä meidän järkytyksissä kadonneissa. Se on jotenkin lamaannuttanut sitä. Tykkää leikkiä, lähtee edelleen aktiivisesti mukaan ja itse asiassa on vielä nopeammin mallissa, mitä silloin ensimmäisessä leikissä. Mutta laukauksissa sen verran paineistuu. Toi taisteluhalu pelaa tai toi leikki-into pelaa sillä niin kuin hyvin silleen, että se ei niihin kerkeä kiinnittää huomioon, kun sä vedät sen vaan. Mutta sitten kun te olette passiivisessa, niin häntä menee koipien alle tai koipien väliin ja se levottomasti vähän katsoo puolelta toiselle ja tulee niitä hyppimisiä, niin siinä se paineistuu, eli sitä laukauksen menee vitukseen. Kuvaus saatiin suoritettua loppuun ja ei siinä mitään täällä. Teille ainoa MH, koska ei keskeyttää tarvitse. Onko tää lomake sulle? Ei. Täällä on nämä eri osiot ja ykkönen on pieni reaktio ja vitonen on mahdollisimman voimakas reaktio. Eli se kuvaa niin kuin tavallaan sen intensiteettitasoa. Leikkihalussa vitonen on maksimi, mitä koira pystyy osumaan. Siinä se yrittää hyppää suunnilleen ohjaajaa vasten, johon se yrittää tavoittaa sitä levikunta ilmasta. Ja sitten semmoinen koira, joka ei leiki, niin menee ykkösen. Eli se kertoo vaan sen voimakkuuden aina kussakin. Tällä toisella puolella on tämmöiset tavallaan, ei voi sanoa malli tai esimerkki, mutta esimerkkitapaus siitä, että mitä se voisi olla. Mutta jos toi teksti ei vastaa siihen, mitä koira on tehnyt, niin se menee aina eelle se tavallaan se intensiteetti. Ei kaikkia käyttäytymismalleja ei pystytä kirjoittamaan. Miten toi leikki tuossa välissä? Mitä se tulkii? Mikä välissä? Minä katson kaikki välit ja se yrittää hittaa. Miten se tulkitaan? Me kuvataan vaan nämä tietyt. Mä ajattelin, että onko se sijaistoimintaa tai jotain. Ehkä se vähän purkaa painetta. Se tykkää taistella, niin se ehkä purkaa. Pikkasen sille rupeaa tulee vähän stressin poikasta, että niin joka puolelta pitää voida katsella, mitä tapahtuu. Ja se voi olla, että se tykkää leikkiä, niin se vähän purkaa. Se helpottaa sitä omaa oloa. Ei oikein. Ei kuvata. Niin mä tiedän, mä vaan mielenkiintoista. Kiitos.